data pa. Puro sana Pascal. Wala. Ako ka may lohoy pa. Ito ay kung. Ito ba, kakika. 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 Onko hyvä? Oh, mihin sulla ollaan menossa? Otetaan niin, vauhtiajot. Perjantai. Tuominen alkaisi kisat ja... Ei kai tässä. No miten meinaat vetää 20 sakki? Ei, eihän mitään muuta kuin voittamaan vähetä, että... Voitto, sitä lähdetään hakemaan. Oikein. Satoin toi paisi. Yeah. Sanohan Tuomaskin jotain. Mitäs tässä? Pyörällä on tullut enemmän kilometrejä kuin legendsillä tänään. No helkka. Ei se mitään, se on välillä tällaista. Entäs kisaa? No, voittamaan lähdetään, jos on kuivaa. No niin, saa nähdä mitä sieltä. Täällä kuvaa noita pilviä. Katsotaan mitä. Viimeisellä kierroksella on ollut se VP Karttunen!
siinä ruuvataan ja pojat täällä vaan syö ja rillaa. Onko vellu hyvä? On. Toimii. Mitä Eku? Mitä vaan, kaikki käy. Kaikki käy. Kaikki käy. Sehän käy niinku kolmikukinen ilmajähdyteen Deutz-baari. Joku soittaa mauste tyttöjä jossain. Mistä? Kommenttia. On. Suppi. Mitä sä Jyrki teet? Sä simmaat jotain. Aivan, sä vaan teet. Suomen tää kesäkylmin päivä. Ole hyvä Mikko, tervetuloa. Kiitos. Ja olisiko tää se peri-brittiläinen sää? Tää on varmaan se peri-brittiläinen sää, joo. Ei teillä ole vähän kontikkaa Mikkosta. No niin, Markku, vauhti ei ole taputeltu. Mitä jäi käteen? Ihan hyvät sijoitukset tälle viikonloppuun, varsinkin tiimille. Ihan hyvä meininki. Kyllä. Ja Vellu, samat hommat. No ei, tossa mitään. Voittaja kakkonen, tietysti kakkonen aina harmittaa, mutta niin se varmasti harmitti Markku. Mutta ei mitään, tämä on hyvää viikonloppua taas. Vettä onneksi satoa. Kuivalla sprintissä oltiin kyllä vähän alkaa. Saatiin aina ihan ok lähtöpaikka kuitenkin. Koska tuolla märällä taistelemaan sijoituksista. Tuossa tietysti Henkka pääsi aika hyvin karkuun toissa lähes. Kausi jatkuu piste kädessä. Niin se on. On nyt siitä vielä paljon jäljellä. Kiitos.
Mieti, jos mun pitää sponssata uudet levyt sulle joskus. Tämmönen raskas kisareissu, vähän kaikilta voimat.